No niin, Jyrki tässä. Ja hyvää uutta vuotta 2024. En jää kaipaamaan vuotta 2023. Oli paljon kamppailua kaiken näköisten asioiden kanssa ja draamaa ja tragediaa henkilökohtaista. Mutta joo, ihan aluksi. Kiitos Joonas Tammisto kirjasta, tämän Dolores Cannonin Elämien välissä. Mä oon itse asiassa lukenut tämän alkuperäisteoksen Between Death and Life. Se oli ensimmäinen Dolores Cannon kirja, minkä mä oon lukenut. Ja se vaikutti minuun kyllä syvästi. Niin syvästi, että mä silloin otin yhteyttä tonne Ozark Mountain Publishingiin ja tarjoudun kääntämään ton kirjan. Tosin kävi ilmi, että Dolores Cannon oli hiljattain kuollut ja hänen tyttärensä eivät oikein tulleet keskenään toimeen ja se oli vähän riitasa pesä. Ja se tuli sitten parin vuoden päästä, että joo, kyllä meille käy, että käännät. Sanoit, että se on tässä vaiheessa jo furby, että mulla on muut asiat mielessä. Mutta onneksi nyt on löytynyt ihan oikea mies kääntämään nuo kirjat. Mä tykkään siitä kielestä, niistä termeistä. Hyvin sulavaa tekstiä. Hyvää työtä tehty kyllä. Kiitos vaan, Kuplakustannus, Joonas Tammisto. Tämä oli itse asiassa niin, että Johanna Blomqvist, moni varmaan tietää Johanna Blomqvistin. Hän suositti mulle näitä Dolores Cannonin kirjoja. Tämä oli tosissaan ensimmäinen, minkä mä sitten Amazonista hommasin. Tämä saattoi olla, että hommasin useita, mutta tämä oli ensimmäinen, minkä mä luin. Ja tässä muun muassa tuli tutuksi termi walk-in-sielu. Eli tarkoittaa sitä, että kesken tämän ihmiselämän, niin se sielu, joka minussa on ollut syntymästä asti, vaihtuu toiseen. Eli kuskia vaihdetaan niin kuin lennossa. Tämä on hyvin harvinaista, mutta ei tavatonta. Mä oon kertonutkin joskus kauan sitten, muistaakseni 2017 mulla oli istunto tämän brittiläisen Simon Parksin kanssa. Ja hän sanoi sitten, hän on hyvin selvänäköinen, ja sanoi, että hänestä tuntuu, että sinä olet Jyrki walk-in-tapaus. Että hän on tavannut elämässään vain muutamia oikeita walk-in-tapauksia. Ja hänelle tulee semmoinen vaikutelma, että hyvin vahvasti, että mä olisin semmoinen. Ja hän sitten pyysi, että, tai kysyi, että onko mulla ollut joku tämmöinen, että mä olisin ollut tajuttomana jonkun aikaa, että onko joku tämmöinen tapahtuma elämässä. Niin mä sanoin, että on. Aikoinaan ajoin mopolla auton kanssa yhteen ja siinä ilmalennon aikana olin tajuton. Muistan sen pamauksen, mutta sen jälkeen mä heräsin, kun mä olin maassa. Makasin kyljelläni ja jalat ei enää mahtunut farkkuihin, kun ne oli molemmat reisiluut oli munana kappaleena. Mutta joo, silloin oli tajuton. No Simon Park sitten pyysi, että voisinko mä lähettää hänelle valokuvan ennen ja jälkeen, niin hän pystyisi sanomaan varmasti. No tää jäi toteuttamatta. En saanut aikaiseksi silloin ja sen jälkeen Simon Park on ollut aika kiireinen. Hän ei mun mielestä enää ota yksityisasiakkaita. Mutta itse asiassa mulla on toinenkin tämmönen kokemus myöhemmin. 80-luvun lopulla mä olin menossa Kotkaan tekuun aamuruuhkassa sitten risteyksessä. Taksi tuli täysillä persuuksiin. Mä olin silloin lainassa mun isän Toyota Crowni, iso auto. Onneksi oli. Siinä oli hetki tajuttomana, koska siinä niskat rytkähti joku verran. Mankassa ollut kasetti hyppäsi takaikkunalle, hattuhyllylle. Ja sitä automaattivaihteiston korvakkeet repes. Että on se ollut aikamoinen mäjäys. Siinä rytäkässä meni monta autoa. Mut joo, tätä en muistanut silloin. Mut tuli nyt vaan mieleen, että on toinenkin tämmönen. Mutta hän sanoi, että yleensä tämmöisissä tapauksissa
jollain tavalla elämä muuttuu, tai kiinnostuksen aiheet muuttuu, tai pukeutumistyyli muuttuu, tai jotain, ja mä en kyllä muista, että mulla olisi muuttunut mikään. Mä myöhemmin sitten kysyin vielä, taas olla Sinikka Sihvonen, erittäin pätevä näkijä hänkin, ja hän sanoi, että joo, siinä on tapahtunut tämmöinen vaihto, mutta se uusi sieluosa on samasta kokonaissielukoosteesta, ja siinä on siirretty myös kaikki muistot. Eli sillä tavalla siinä ei ole tullut mitään suurta vaihdosta. Ainoa, mitä mä jälkeenpäin mietin, että mikä olisi muuttunut silloin nuorena, niin musta tuntuu, että siihen asti mä en oikein välittänyt mistään auringonotosta ja niin poispäin, mutta sen jälkeen se on kyllä maittanut mulle tosi hyvin. Plus, että mä sen jälkeen en ehkä ollut enää niin arka kuin siihen asti. Että jos joku tuli öyhöttämään, niin mä ehkä laitoin vähän hanttiin siitä lähtien. Mutta ei mitään isompaa. Muistan 2-vuotiaasta asti asioita. Mutta joo, se Walkin sielu tuli juuri tämän kirjan myötä tutuksi. Suosittelen, tämä ei olisi kovin pitkä kirja, tämä on aika nopea lukea. Tässä on paljon hyvää asiaa, selvittää todella monia asioita. Joo, toi otsikko, vauhtia vaarallisia tilanteita. Mä myönnän, että se on klikkiotsikko. Mutta kyllä se pitää paikkansa. Tässä viimeiset 4 vuotta, 2020, 2021, 2022, 2023, 4 vuotta on ollut semmosia, että tämä kabaali, mustahatut, on saanut vapaasti toteuttaa villeimpiä unelmiaan. Meillä on presidentinvaalit kaapattu, pandemia, rokote, voidaan sanoa pakkorokote, maataloutta on ajettu alas, pienet yritykset on laitettu tiukoille, ihmiset ylipäätään on laitettu tiukoille, kaiken näköisiä, no esimerkiksi just nostamalla keinotekoisesti polttoaineiden hintoja, sähkön hintoja. Firmoja ajautuu konkurssiin nyt ennätysmäärä, ainakin Suomessa, ihan 90-luvun alun laman malliin. Eli he on saanut kaikkia näitä toteuttaa. Nyt nämä seuraavat 4 vuotta, 2024, 2025, 2026, 2027, niin nyt on valkohattujen vuoro. The Empire Strikes Back, niin kuin Star Trekissa sanotaan, tähtien sodassa. Nyt on valkohattujen vuoro. Odottakaa vaan. Tai ei tarvitse kauan odottaa. Tässä alkaa tapahtua tänä vuonna aika lailla. Ja mä uskon, että tässä 4 vuoden aikana meille tullaan kertomaan totuus suurimmasta osasta semmoisia asioita, joita meidän on hyvä tietää. Moni asia tulee muuttumaan, energiasektori tulee muuttumaan, politiikka tulee muuttumaan. Mä uskon, että EU hajoaa tässä 4 vuoden aikana. Monet muutkin tämmöiset instituutiot, joita käytetään vaan kontrolliin ja vallansiirtoon harvoille, ne tulee murtumaan. Tämä on nyt sitten sitä, kun se 3D-matriisi hajoaa. Tämmöistä se nyt sitten on. Että tässä on vaan monella nuppikoetuksella, että kestääkö se. Mutta semmoisilla, jotka on jo käynyt siellä kaninkolossa, niin kaikki muutokset on tervetulleita. Tai on niin sanotusti nähty tämä 3D-matriisi. Mutta tästä se pikkuhiljaa purkaantuu. Mutta se ei ole mikään 1 vuoden asia, mutta tämä on hyvin merkittävä käänteentekevä vuosi, tämä 2024, näin mä uskon. Ja näin näyttää moni muukin uskovan, mitä katsoo tuolla, niin se on astrologisestikin, niin tämä on merkittävä vuosi.
mitä vaan voi tapahtua. No, niitä vauhtia ja vaarallisia tilanteita on riittänyt tässä omassakin elämässä. Alkoi jo vähän etukäteen viime vuoden puolella joulupöydässä, tämän saman pöydän ääressä, missä mä nyt tein tätä videota, niin mun äiti oli käymässä. Piti jäädä yöksi, mutta hän sai sairaskohtauksen sitten. Tässä oli aika pelottava tilanne. Hän meni aivan yhtäkkiä puheen loppu ja silmät pyöri päässä ja ei saatu mitään kontaktia häneen. Ja onneksi sitten 112 numerosta osattiin neuvoa, että laittakaa kylkiasentoon. Ja hän siinä jonkun verran virkos, mutta ambulanssilla siitä sitten lähdettiin. Ja hän on ollut sitten tehohoidossa Helsingin Tornisairaalassa, pääsi eilen kotiin. Toinen päivä tammikuuta. Reilu viikon reissu. Ja siinä kun hän oli aika kriittisessä tilassa, TT-kuvauksessa löytyi, että siellä on joku valtimo, joka syöttää aivoihin verta, niin siellä on repeämä, joka vuotaa. Ja hän oli menettänyt aika paljon verta. Ja sitä ei oikein haluttu alkaa operoimaan, koska siinä oli suuri mahdollisuus neliraajahalvaukseen. Ja sitten tietysti ei ollut kotona oikein hyvät joulufiilikset. Ja mä sitten tietysti lähetin energialähetyksiä niin kuin normaali etähoitoa. Mutta sitten mulla tuli mieleen myöskin, että voisiko tässä tehdä jotain muuta. Ja sain niin kuin intuitiolla, että voisin kokeilla tämmöistä transsi-parantamista. Trans healing, niin kuin englanniksi sanotaan. Aikoinaan Anu Mäisänen sanoi mulle, että mä voisin kokeilla sellaista, että menepäs tonne Eilonin Stanstediin, Arthur Findlay Collegeen, näin tuttavallisemmin Tylypahkaan. Että siellä semmoista opetetaan ja harjoitellaan. Suosittelin, että käy siellä. No en saanut koskaan aikaiseksi käydä. Mua se silloin niin kiinnostanut. Nuorempi sisko Maria Blomqvist on käynyt siellä Arthur Findlay Collegeissa ja tekee tämmöistä transhealingia miehensä kanssa ja erilaisten ryhmien kanssa. Mutta mulle tuli vaan, että tarviiko tässä jotain niin käydä kursseja, että mähän on muutenkin ollut henkimaailman koulutuksessa tässä pitkän aikaa. Tämä sitten pyysin vaan, menin yksiltä pitkälleen ja pyysin, että jos se on mun äidin sielunsuunnitelman mukaista, että näin saa tehdä, niin mä haluaisin kokeilla auttaa tämmöisellä tavalla. Välittää tämmöistä transsiparantamista ja välittömästi alkoi tapahtua. Tässä pään alueella oli aika voimakkaita erilaisia energioita. Ja sitten kun normaalistihan mulla niin kuin käsien kautta välittyy energia, niin ei mitään käsien kautta, vaan pelkästään päänaululla tuntui voimakkaat energiat. Ja sitten rintakehässä. Ja oikeastaan ei niinkään tuossa sydämen alueella, vaan tässä vähän niin kuin sydämen ja kaulan välissä. Ja itse asiassa tuli mieleen, että itse asiassa siinä oli vähän semmoinen suorastaan niin kuin puristava energia. Ja mutta ei millään lailla niin kuin pahan tuntunen. Mä muistan, että Marjut Moisala jossain kirjassa kertoi, että muinaisessa Egyptissä silloin faaraotten aikaan, niin silloinhan tiedettiin, että tässä sydänsakra ja kurkkusakran välillä on ylempi sydänsakra, joka on turkoosi väriltään. Ja onkohan nyt niin, että siinä kohtaa on semmoinen niin kuin kateenkorva. Mä en edes tiedä, tiedetäänkö, mihin kaikkeen se liittyy, se kateenkorva. Mutta joo, siinä tuntui voimakas energia. Sitten taas yksi kerta, silloin mä olin sängyssä makaamassa, mä sitten lopulta nukahdin siihen.
No äiti pääsi tosissaan, se suoni, revennyt suoni korjaantui sitten itsestään, ei tarvinnut mitään operoida. Voi olla, että täällä oli jotain vaikutusta. Pikkusisko tietenkin ja hänen luottohoitajansa hoitivat etänä myös. Et varmasti siinä oli tämmöinen yhteisvaikutus. Mut mielenkiintoinen kokeilla tämmöistä. Se tuli ihan intuitiona, että voisi kokeilla tällaista transsiparantamista. Ja sitten mä kokeilin vielä tuossa kolmannenkin kerran. Mä olin silloin mun lempin ojatuolissa, missä mä aina hiljennyn. Ja siinä oli semmoinen jännä. Siinä alettiin niin mun päätä kääntämään pikkuhiljaa vasemmalle. Ja mä oon tosi jäykkä niskanen, mutta tuntuu, että se pää kääntyy kuin pöllöllä. Siis se oli paljon hitaammin vielä. Ja mä ajattelin, että eikö tästä tule mitään loppua, että mulla on koska kohta niskat nurin, mutta aina se vaan kääntyi ja kääntyi ja pikkuhiljaa. Ja sitten lopulta käännettiin vielä niin kuin oikealle sama juttu. En tiedä, mistä siinä on kysymys. Mutta tästä taas tulee mieleen. Joskus 2014 taisi olla, joo. Mä jostain syystä, en muista miten, mutta mä ajauduin tämmöiseen Facebook-ryhmään, joka oli porvoolaisen Quantian ylläpitämä. Carola Roselt opettaa kvanttihoitoa ja pitää tämmöistä kvanttihoitoryhmää. Ja siellä sitten aina ryhmät haki vapaaehtoisia tämmöiseen etähoitoon, kvanttihoitoon, ja mä sitten ilmoittaudun vapaaehtoiseksi. Ja sitten tiettynä aikana meni pötkölleen sänkyyn ja hoidettavaksi. Ja näin kaiken näköisiä jänniä juttuja, mutta siinä myös päätä käännettiin puolelta toiselle. Mä voisin kuvailla sitä sillä tavalla, että niinku tyyny painuisi toiselta puolelta kasaan ja toiselta puolelta nousisi samaan aikaan. Että siinä väkisinkin niin kuin pää liikkuu hitaasti. Ja sitten mä laitoin palautteena, että tämmöinen juttu, että mitähän tämä tarkoittaa. Niin Karalla sitten vastasi, että kosminen yhteys. Mulle ei sitten koskaan selvinnyt, mitä tämä kosminen yhteys tarkoitti, mutta kyllä se varmaan tarkoitti just sitä, että tässä on tähtiystävillä sormensa pelissä. Mutta joo, kaikkea mielenkiintoista. Niin, siitä vielä halusin tuoda, että no joo, vitsi, mulla olisi ollut miljoona asiaa, mitä en kirjoittanut ylös. Tästä tulee joka tapauksessa, tästä tulee sillisalaattia nyt. Sori vaan. Tuosta sairaalajutusta tuli mieleeni. 2013. Tää on ihan alkuvuodesta. Niin mä sain joku vaimo toi Saksasta messulta joku kauhean keuhkopöpön, joku bakteerin. Hän yski monta kuukautta ja se tarttui muhunkin. Mut kun mulla oli jo valmiiksi taustalla influenssa, mä olin kipeänä kotona, kun hän tuli. Mä en muista, onko se A-virus vai joku muu influenssavirus. Niin mä joudun siitä tosi kamalaan kuntoon ja mä olin ollut viikon yli 40 asteen kuumessa. Ja yskinyt keuhkot pihalle ja tuntui, että nyt loppuu voimat. Mä olin täällä yksin kotona, lapset oli koulussa, vaimo oli töissä. Mä olin niin loppu, että mä ajattelin, että nyt mun täytyy soittaa itselleni ambulanssia. Ne tuli vähän katsomaan ja pistin esteetykseen päälle ja vei sitten tuohon Vantaan Peijakseen. Ne otti sieltä pika-CRP:n ja sanoi, että sä jäät kyllä nyt sisälle. Mä kuin niin. No tästä pika-CRP:stä eli tulehdusarvo, siitä loppu ei riittänyt asteikko. Eli tulehdusarvot oli niin korkealla. Ja mä en muista montako päivää mä siellä olin, mä olisin halunnut pois, mulla oli töitä hirveästi ja annettiin antibioottia suoraan suoneen. Siellä oli sitten semmoinen nuori naislääkäri, joka sanoi, että kuule Jyrki, että sinua paljon nuoremmat miehet kuolee tähän.
tämmöiseen. Että sulla on tota noin, niin tämmöinen bakteeriperäinen keuhkokuume ja sitten vielä influenssavirus päällä, molemmat yhtä aikaa. Että sä oot nyt täällä, sä et lähde nyt mihinkään. Sitten mä pyysin vaimoa tuomaan läppärin mulle sinne, että mä pystyn vähän hoitaa asioita edessä. Mutta se ei ollut se pääasia, vaan se, että siinä huoneessa, samassa huoneessa oli toisessa päässä eläkkeellä oleva mies. Ja me juteltiin siellä, me oltiin itse asiassa kaksistaan suurimman osan aikaa siellä. Siinä oli joku toinenkin, kun mä tulin, mutta hän lähti sitten ja pääsi pois sieltä. Me oltiin kaksistaan siinä jonkun aikaa ja me juteltiin ummet ja lammet elämästä. Ja tota, mä muistan vielä, kun hän sanoi, että hänen tytär on Finnairilla töissä, että hänen olisi kaikkia, hän saisi ilmaisia matkoja, ties vaikka mihin. Mutta ei häntä enää kiinnosta, että hän on onnellinen, kun hän saa aamulla kävellä postilaatikolle, hakea lehden ja keittää aamukahvit ja rauhassa lukea sen lehden. Katsella ikkunasta ulos, mitä ulkona tapahtuu ja juoda kahvia kaikessa rauhassa. Ja hän odotti, että hän pääsisi. Hän oli keuhkoveritulppa ilmeisesti. Hän kaiken aikaa oli hengästynyt, vaikka vaan makas paikallaan. Ja hän odotti, että hän pääsisi pois sieltä kotiin. Hänen tytär ja vaimo kävi siellä joka päivä katsomassa. Ja tämä mies, hän oli todella niin kuin vielä elämän halunen. Ja vaikka mä olin ainakin 20 vuotta nuorempi, ellei enemmänkin, niin silti meillä riitti yhteistä juteltavaa, vaikka kuinka paljon. Mikä elämässä on tärkeää ja niin poispäin. Ja sitten kun mä pääsin sieltä pois, niin hänellä pääsi itku. Vaan sanoi, että arvaa, miten tärkeää on, että on niin kuin täällä sairaalassa on mukavaa seuraa. Että se on hänelle niin tärkeää. Hän oli ollut siellä jo jonkun aikaa. Ja mullakin tuli siinä vähän niin kuin surku jättää se kaveri sinne yksin. Mä pääsen sieltä pois ja hän jää sinne vielä ties kuinka kauaksi aikaa, koska ei siinä lääkärikierrolla hänelle ei niin luvattu mitään, että hän pääsisi edes pois. Ja se jää kyllä vahvasti mieleen, että miten meillä olikin niin paljon yhteistä juteltavaa, vaikka muuten meillä ei elämässä ollut mitään yhteisiä harrastuksia tai mitään tämmöistä. Ja mä itse asiassa jälkeenpäin näin sitten Hesarissa aika pian hänen kuoli-ilmoituksen. Eihän sieltä sairaalasta vissiin koskaan sitten päässyt kotiin. Mutta hän jakso pitää toivoa yllä. Mutta juuri se, että mikä elämässä on tärkeää. Joo, ja silloin aikoinaan, kun mä olin siinä kolarissa, se oli elokuussa 1981, mä muistan, onko se 18.8. vai 19.8. 1981, se oli jompikumpi. Viikonloppuna. Seuraavana maanantaina olisi alkanut yläasteen viimeinen luokka, eli 9. luokka. Mutta eipä alkanut mun osalta. Makasin sairaalassa tasan kuukauden. Ja sitten piti opetella uudestaan kävelemään. Jalat laitettiin tietysti täyteen rautaa. Mutta sielläkin, mä muistan, se oli vastapäisellä seinustalla. Oli mua ehkä 10 vuotta vanhempi kaveri Rainer Loviisasta, joka oli ollut kaverinsa kanssa veneellä, merellä. Ja se kaveri oli aika iso kokonen, hän oli
ollut siellä keulassa, selin, ja tämä Rainer oli ollut sitten, se oli pulpettivenä, hän oli ohjaamassa. Ja sanoi, että se, hän ei nähnyt sen kaverin takaa kunnolla. Hän oli vetänyt täyttä laukkaa sillä veneenä päin lateraalipojua. Ja se kaveri, joka oli keulassa selin, hänellä selkä murtui ilmeisesti sillä tavalla, että hän tilapäisesti halvaantui. Hän putosi sinne veneen. Veneen turkille, lattialle, eikä pystynyt liikkumaan. Ja tämä Rainer taas, se pulpetti veneen ratti, silpoi hänen polvensa. Ja hän sitten vaan tyhjäkäynnillä ajoi takaisin lähimpään rantaan. Ja sieltä sitten pyyti jotain soittamaan ambulanssi. Siihen aikaan ei ollut mitään kännyköitä vuonna 1981. Ja sanoi, että hän oli siinä vaiheessa, niin kun veri tuli jo saappaan reunoista yli. Mutta hänellä oli siellä sairaalassa nippu ruotsalaisia jenkkiautolehtiä, jotka hän sitten, kun oli hän oli lukenut, hän antoi aina mulle. Niitä joku toi hänelle uusiakin. Ja en tiedä, onko mulla tänä päivänäkin vielä niitä. Ja hän oli autoharrastaja, jenkkiautoharrastaja. Ja minäkin olin silloin niistä hyvin kiinnostunut. En vielä itse harrastanut. Mä harrastin vielä mopoja siihen aikaan ja pienoismallia. Mekin juteltiin vaikka mistä. Hän oli hyvin positiivinen, optimistinen kaveri. Ja sitten me saatiin kipupiikkiä, morfiinia, silloin leikkauksen jälkeen, niin vertailtiin sitten, kuinka molemmat tuntui, että kelluu ilmassa. Ne oli ne kipupiikit siihen aika kovaa kamaa. Sen jälkeen, kun niitä lakattiin antamasta, niin mä en nukkunut moneen yöhön ollenkaan. Tuli niin kovat vierotusoireet siitä. Mutta he sanoivat, että he anto säälistä, kun mä olin nuori poika, niin he antoi vähän niin kuin ehkä liian pitkään niitä. Niitä olisi saanut antaa niin montaa päivää. Niin mä ehdin jää koukkuun niihin. Mutta joo. Sitten vielä, en tiedä oliko vuoden päästä siitä, vai kahden vuoden päästä, niin Rainer tuli vielä käymään. Mä muistan enää hänen sukunimeä. Olisi kiva vielä saada yhteys. Hän tuli käymään meillä Haminassa. Hän oli silloin Vehkalahtia vielä. Ei ollut yhdistynyt. Ja joku kaverisen kanssa jollakin avomallisella Pontiac Le Mansilla. Ja sanoi, että hänen polvi, että siinä on tapahtunut lääkärin mukaan ihme. Hän ootti, että siihen laitetaan jossain vaiheessa keinonivel, tekonivel. Mutta sanoi, että lääkärien mukaan on tapahtunut ihme. Se on alkanut se polvinivel kasvamaan uudestaan itsestään. Tullut ehjäksi. Ei tarvitse enää mitään tekonimeltä. Että ihmeitä tapahtuu. Mutta joo, kyllä sillä on suuri merkitys. Että minkälaista seuraa on. Ja käydäänkö katsomassa. Käykö omaiset katsomassa, onko ne kannustavia. Mäkin muistan silloin, kun mä olin tämän kolarin jälkeen, jalat oli leikattu, mä olin siellä osastolla, niin tuli jotain sukulaisia, jotka tuli vaan sinne surkuttelemaan, niin se ei ollut oikein ollenkaan kivaa. Mutta sitten kun tuli joku sukulainen, joka oli, että hei, kohta juostaa kilpaa, niin se oli aivan eri kohottavaa, kannustavaa. En mä kaivannut silloin kuitenkaan mitään säälipisteitä. Kyllä jokainen kaipaa kannustusta. Joo. Semmoisia kokemuksia. Mutta sitä ei oikeastaan koskaan tiedä, että ketä kohtaa ja missä. Nyt tämä meni sivuraiteille. Mä haluaisin puhua tosta
Et kun neljä vuotta on ollut nyt semmoista mustahattujen aikaa ja seuraavat 4 vuotta on valkohattujen aikaa, niin universumi hakee aina tasapainoa kaikissa asioissa. Myös tämmöisen niin kuin pimeyden ja valon välillä haetaan tasapainoa. Koska siinä tasapainossa piilee aina se voima. Kun ihminen saavuttaa kaikissa asioissa tasapainon, niin hän saavuttaa oman voimansa. Ja tämä toimii tosissaan universumin tasolla ja tämä toimii henkilökohtaisella tasolla. Että pitää löytää se tasapaino esimerkiksi oman feminiinisen ja maskuliinisen puolen välillä. Ja sitten antaminen ja saaminen pitää olla tasapainossa. Itsekkyys ja epäitsekkyys pitää olla tasapainossa. Pitää auttaa muita, pitää huolehtia muista, mutta pitää muistaa huolehtia myös itsestään. Ei saa olla niin epäitsekäs, että laiminlyö itseään. Eikä saa olla niin itsekäs, että laiminlyö muita. Kaikessa on kyse tasapainosta. Ja ihmiset, jotka kulkee sitä kultaista keskitietä, niin he ovat silloin tasapainossa. Samalla tavalla voidaan ajatella, että jos on pää pilvissä, niin pitää olla jalat maassa. Eli silloin, kun on korkealentoista juttua, niin pitää huolehtia myös maadotuksesta. Mä jossain vaiheessa olisin kovasti halunnut ruveta tekemään niin kuin myydä firman ja ruveta vaan tekemään hoitoja ja kaikkea tämmöisiä hörhöjuttuja. Ja sitten mä ihmetin, kun mä en pääse sitä firmasta eroon. Niin mä muistan sitten eräs näkijä, taisi olla Marja Pennanen, niin hän sanoi, että kuule Jyrki, sun pitää olla joku vastapaino. Että kun sä oot näissä korkeissa kosmisissa energioissa, niin niissä ei saa olla kaiken aikaa. Tai pitkää kerrallaan, koska se syö sun elinvoimaa. Pitää olla vastapaino. Ja se arkinen työ, se mun firma, niin se on hyvä vastapaino. Se on maadottavaa. Se on planeettaa juuruttavaa, niin kuin Sajon Sipola sanoi. Planeettaa juuruttavaa, maadottavaa tekemistä. Se, että mä pelkästään käyn välillä tuolla kävelyllä luonnossa, sekin on vastapainoa. Tai se, että mä rassailen vanhoja autoja, se on vastapainoa. Tai rämpytän kitaraa, valitettavan vähän viime aikoina, sekin on vastapainoa, mutta se ei riitä. Eli tässäkin pitää olla. Me ollaan kuitenkin tultu elämään tätä elämää, niin meillä pitää olla toimiva arkielämä. Ihan sama tavalla, jos sä teet jotain luovaa työtä, niin sen vastapainossa tarvitaan jotain arkista suorittamista. On se sitten vaikka veden kantamista ja halohakkuuta tai kaupassa käyntiä tai tylsää arkityötä tai jotain rutiinia. Se tarvitaan vastapainoksi. Jos sä yrität vaan kaiken aikaa painaa sitä luovaa puolta, niin se ehtyy. Se vaatii vastapainon, jotta löytyy se tasapaino. Tää oli tosissaan, tää firmajuttu oli silmät avaava. Et mä tarvin, se on se mun vastapaino näille hörhöjutuille. Näissä energioissa ei kuulemma saa olla kaiken aikaa. Se ei ole hyväksi terveydelle. Ei myöskään ole hyväksi katsoa kaiken aikaa YouTubesta videoita. On jo totusteluvideoita tai mitä tahansa videoita. Vaan pitää olla välillä pois somesta. Ottaa vähän vapaata siitäkin. Joo. Eli tasapaino pitää löytää kaikessa.
Ja silloin löytyy se kultainen keskitie luonnollisesti. Sitten tähän loppuun vielä. Tämä YouTube on tehnyt viime aikana kaikki kummia jekkuja. Tuossa viime videolla tuli monta kommenttia. Joku sanoi, että laittoi mulle viestiä, että siinä on kummallinen sirinä, häiritsevä sirinä siinä videon taustalla. Kun katsoin sen videon, mä en yleensä koskaan katso omia videoita, niin mä katsoin sen videon alusta loppuun, ei ollut mitään sirinöitä. Joku laittoi, että hei, tää sun video pätkii. Ei mulla pätki. Joku laittoi, että hän on tilannut kanavan, niin se on hävinnyt. Se ei ole enää hänen tilauksissa. Joku taas laittoi, että ei tule enää ilmoitusta, kun on uusi video. Vaikka hän on painanut sitä kellonkuvaa, että aina kun tulee uusi video, siitä tulee ilmoitus. Ei ole tullut. En tiedä, mitä tää nyt kikkailee tää YouTube. Mun kanssa on kikkailtu pitkään. Joku just sanoi kanssa, että oli kattonut viime videota ja siinä videon tiedossahan näkyy, että kuinka monta kertaa sitä videota on katsottu. Niin sanoi, että siinä kun hän katsoi sitä videota, niin yhtäkkiä nyppästiin 500 katsojaa pois. En tiedä, kuinka yleistä tää on. Ja onhan muuta sensuroitu. Ainakin kymmenkunta videota. Tarkoittaa, että YouTube on poistanut ne. Katsonut, että sisältö rikkoo jotakin YouTuben lakia. Vaikka ei rikokkaan. Mutta sen lauluja laulat, kenen leipää syöt. Jos olet YouTube-alustalla, niin silloin se on hyväksyttävä heidän mielivalta. Sitten jännä juttu. Tässä mun videossa on paljon mainoksia. Mutta se ei tarkoita, että mä saisin niistä mainostuloja. Nimittäin jossain vaiheessa oli tapana, että aina kun se videon oli ladannut, sitten tulee tsekkaukset, että onko siellä copyrightattua materiaalia. Siis tekijänoikeus suojattua materiaalia. No ei oo, mähän en käytännössä mitään musiikkia. Ja sitten skannataan, että onko siellä sisällössä jotain sellaista materiaalia, mikä soveltuu julkaistavaksi. Ja jossain vaiheessa oli, että aina tuli este mainostamiselle. Aina. Heti siinä ekassa skannauksessa. Ja nyt niin jossain vaiheessa ei ollut. Ja nyt on taas ollut pitkään, että ei ole siinä vaiheessa. Mutta kun se video on pyörinyt hetken aikaa, niin kas kummaa, siellä onkin tullut este. Tämä video ei sovellu mainostajille. Mutta silti mainokset pyörii täysillä, mutta se tarkoittaa vaan, että mä en saa niistä mitään mainostuloja. Hih hei. Eli isoveli valvoo. Jotkut kommentoi aina, että kun he on yrittänyt laittaa kommentteihin joku video, niin se, että mä poistan sen kommentin. En minä poista. YouTube poistaa. Älkää laittako kommentteihin linkkejä. Koska YouTube poistaa ne silloin. Tai en tiedä kuka siellä, joku faktantarkastaja poistaa. Tämmöstä se vaan on. Mut hei, nyt on jo aika pitkä video. Ei muuta kuin oikein hyvää kuluvaa vuotta. Ja nähdään taas pian. Moikka.